Viikonloppuspesiaali, sinä kysyt ja minä vastaan. Ja nyt siellä on Vale nimimerkillä kysytty, miksi kopterissa juuri pitää kypärää käyttää? Onko siinä jotain turvallisuusriskejä, että pitää käyttää kypärää? No, meillä ei ole täysin pakko käyttää näitä, mutta tosiaan niin kuin joku oli vastannutkin siellä, meillä on täällä Bosen headsetti sisäänrakennettuna ja tämä mikki tässä, että meillä kaikki kommunikointi mun henkilökunnan kanssa ja tornin kanssa ja radioliikenne, kaikki hoituu tämän järjestelmän kautta. Ja sitten meillä on lisäksi tässä silmiä varten suojaus, vaikkapa lintuja tai droneja varten, mitä suositellaan käytettävän. Ja erittäin hyödyllinen sitten tämmöinen auringonpaistetta estävä. Ja onhan se aika coolin näköinenkin tommonen. Elikkä tässä on nyt oikeastaan ne yhdet tärkeät syyt. Ja sitten jos sattuisi kaikista pahin ja tulisi joku onnettomuus, niin siinä tapauksessa sitten tämä kevlari suojelee aika hyvinkin tuota pääkoppaa. Ja siinä on aika monta hyvää syytä jo miksi käytetään. Jotkut käyttää ihan pienellä kopterillakin lentäessä työlentoja ja oikeastaan siinä se on vieläkin enemmän perusteltua, koska lennetään yksimoottorisella koneella matalissa ja hyvin riskialttiissa tehtävissä. Et tässä meidän riskit on kuitenkin laitettu niin ryökäleen alas kuin mahdollista. 2 moottoria ja tosi tarkat proseduurit ja ohjeet ja riskienhallintajärjestelmä ja analysointi ja raportointi ja kaikki, että kyllä meillä on riskit aivan minimaaliset tässä meidän toiminnassa. Tämmönen. Mutta joo, tää nyt ihan päheä tämä kypäräkin. Vähän tämmönen iso moukula, mutta tähän tulee sitten vielä, nyt pitääkin laittaa kiinni toi pimeä näkölaitteet, eli mulla tulee tähän tämmönen klipare tähän eteen ja sit sen jälkeen NVG-laite tuohon noin ja sitten johto menee tänne taakse tulevaan patterikoteloon ja NVG:tä käytetään sitten aina pimeän aikaan, niin niillä nähdään sitten maisema ja laskupaikka paljon paremmin. Et siinä tuli sitten vielä yksi oleellinen syy. Ilman tätä kypärää ei pystyttäisi käyttämään pimeän näkölaitteita. Tämmöttis.